Hirvee. Hampaaton läski on syömässä täällä nyt Koskikyylän pekoni hernekeittoa. Tuossa minä sen ihan itse tuolla mikrossa lämmitin. No kyllä se hernekeitolta tuoksahtaa. Sekoitellaanpa tätä tässä vähän. Minä en ole mikään suuri hernekeiton kyllä ystävä, että en ole oikein koskaan tykännyt, mutta kokeillaanpa nyt tämmöistä, kun täällä on pekoniakin seassa, niin otetaanpa siitä lusikkaan ja annetaan vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. Jotenkin maistuu vähän palaneelta. Hyvin suolista. No tämä ei kyllä mitään herkkua ole. Sitten siihen pistää vähän Anssun Ärtsin tulista snappia. Chillisnappia. Sekoitellaan se sinne. Ei se oikein tuota palanen maku tuosta pois vie. Tämä oli kyllä vähän hämmentävä. Mikä pitää alkaa, kun tämän päivästäkin reilu viikko vielä. No kyllä tuo vähän toi sinappi tuossa auttaa maussa. Ja tässä kyllä hirveästi toi pekonieläin maistu. Pekonia taisi olla huomattavasti enemmän. Odotin, että tämä olisi ollut vähän löysempää kamaa, mutta tämä on aika tuhtia. Tämä oikein keitoksi voi sanoa, kun niin näin jämäkkää tavaraa. Herne mössö voisi olla parempi nimi tälle. Mutta tämä just pystyy syödä, mutta en kyllä toista kertaa osta. Joo, se on jännä, kun koulussakaan en tykännyt hernekeittopäivistä ikinä, niin se oli enemmän minulle sitten nälkäpäivä, kun ei tullut juurikaan syötyä.
Niin olen tätä kyllä oikein pysty suositella kenellekään. No, kyllähän tällä nälkä lähtee, mutta ei kyllä kovin herkullisella tavalla. Noin. Ei tälle voi antaa arvonnaksi kuin 1/5. Ei kyllä yhtään minun juttu. Mutta jotta ruoka ei olisi niin liian terveellistä, niin otetaan pieni täysmehu. Tekipäs se hypy. Noin, hyvät päivät kaikille. Se on morjes.